Tai ihmiset pitäisi aloittaa se, allekirjoittaa sellainen lupa hakemus, kun ne katsoo live-kommentaria, että ne tietää, että se voi olla tylsä välillä. Koska se on hankala, sitä ei pysty enää editoida uudestaan, sillä se ei ole enää periaatteessa sen saman pituin. Noin, kiitos. Olen kiittänyt tästä asiasta. Emme mitään pistoolia halua. Eli nyt siis periaatteessa tähän loppuaika tulee helposti sanottuun olemaan sitä, kun me pyöritän boksia ja tapan ja kierrän näitä. Eli me voi kertoa tässä samalla tarinoita. Auto tunee. Ai niin jo, hei. Mun pitää käydä ostaa yksi juttu heti, kun me saan 6000 pistettä. Joku saattaa jo tietääkin kyllä tosin, mitä se on, mutta ei se mitään. 6000 on pitkä matka. Hui. Nyt tähän väliin pian muistutus. Jos te ette seuraa minua Twitterissä, tai... Ja, niin, on siis Twitterissä. Niin me suosittelen teitä tekemään niin, koska me twiittaan siellä kaikkea randomuutta, niin kuin tänäänkin. Tänäänkin kävi niin randomisti, että... Me twiittasin yhdessä vaiheessa päivää. Nyt sori, mun sanat menee sekaisin taas. Älkää välittäkö joko. Niin kattokaa nyt toi ovi on auki. Heti kun me avasin tosilla. Niin, tänäänkin meidän liikuntabussi jäi mäkeen sutimaan. Se oli ihan hell ja tämän hauskaa suorastaan sillä. No ei. Mutta siis, minä yleensäkin viittaan hyvin random asioita. Jos te nautitte ja nauratte random asioille, niin suosittelen seuraamaan minua Twitterissä. Se on aika silleen jännä juttu mulle, koska minä twiittaan silleen niinku vähän, mutta minä twiittaan paljon silloin, kun minä twiittaan. Ymmärrättekö te? Eli silloin, kun minä niinku twiittaan kerran, ja sit mie päätän yhtäkkiä twiittata uudestaan, niin sit mie twiittaan ihan jär... Ei se saamarin... sähkömies siel kuole! Oikeesti tää tappaa sen niin nopeasti. Ah, melkein. Okei. Okay. Mun on pakko päästä eroon tosta tyypistä heti. Ja mie pääsen eroon sit tosi nopeasti, jos mie käyn ostamassa yhden jutun. Hui! Okei, okay. Get out of here. Okei, mekään nostaa nyt sen jutun vaan nopeasti. Mä näytän teille, mikä se on. Mulla on tarpeeksi rahaa siihen jo. Lisätään osa tähän. Noin, ylös tänne. Tossa. Galvan Knuckles. Ja siis tää on niin hyvä. Ei enemmänkään siksi, että me saisin näitä zombeja tapettua sillä. Vaan siksi, että me saan ton sähkömiehen tapettua. Se kuolee yhdestä näin. Paniikki! Mitä tapahtuu? Me on ansas. Enkä oo, kun mennään tänne ylös. Haha! I am ingenious. Paitsi et en oo, koska ne tulee kuitenkin tänne ja mun on pakko päästä tosta alas ja just. Missä se on se sähkömies? Tänne sieltä! Mä haluun... Oh, kiitos, kabum. Noni, ilmestys nyt! Mä haluun tappaa sut. Yes, tänne sieltä! Hyvä, kuolit! Haistappa sinä se. Okei, okay, vastataan toi. Ja sit käydään vetäis boksi tälle aseelle. Koska me en enää tarvitse, koska me en enää mene sen bussillakaan. Kiitos. Random boksi jumala, kuka ikinä oletkaan. Niin kiitoksia tästä ihan uudesta. Koska Hammer on mun lempiase. Koko zombies ja koko pelis melkein. No ei koko pelis, mutta siis jos lähdetään Light Machine Gunneista tässä pelissä, niin Alsat ja Hammer on mun lempparit. Hui. Hop, okei, okay, me en me ansaa.
Tää on vähän ongelmallista. Tää ei oo ihan paras paikka pyörittää rinksaa. Mut antaa olla. Täällä saa niin hyvin pisteitä, että siis oikeesti jos mie päätän jossain vaiheessa vielä mennä johonkin tän jälkeen, niin mulla on niin paljon pisteitä, että mie pystyn nostaa periaatteessa tän koko mapin omakseni. Mut se on ihan totta. Tiettekö mitä, tää on niin hyvä hetki. Paitsi että sieltä tulee joku takaan. Heti pilaamaan tämän. Mitä ihmettä toi laketti? Siinä näkyy pelkkä kultain. Se ei pyörin ollenkaan. Olkaapa hyvä, pieni joululahja minulta. Niin, muuten nyt me en enää käytä tätä sen takia, koska se ei enää tapa yhdestä, paitsi nyt, koska mulla oli instant killi. Anna mulle jotain hyvää. Aaaa, type 25. Danke schön, bitte schön. Tästä ei voi tulla mitään hyvää. Hoplaa! Tuleeko leitä lisää sieltä? Vai haluaisitteko kenties toisen samanlaisen? Tiedättekö, Fiji, mun pitää oikeasti linkittää teidät jolle yhdelle sivustolle. Ja mie voin sen jakaa sen Twitterissä linkin, tai sit mie oon jo jakanut, en mie oo ihan varma. Mutta siis, siellä kerrotaan niinku tällaisia hauskoja ja hölmöjä asiakkaiden tarinoita. Ui, kiitos. Siellä kerrotaan tässä niinku hauskoja ja hölmöjä asiakkaiden tarinoita ja... Siellä on niinku just sellaisia välillä sellaisia aika hyviäkin tarinoita. Siinä on niinku jos me muistan nyt jonkun tietyn, niin enhän me tietenkään muista mitään tiettyä. Onneksi olkoon. Olen saavuttanut muistavuuden mahtavuuden iän. Alkaa tulee dementtia jo. Tää on aina paras hetki tästä koko menossa. Ah, kiitos. Niinku kattokaapa kuinka paljon pisteitä mulle kertyy oikeesti koko ajan. Tää on todella hyvä paikka vetää rinksaa. Mut mie en oikein tykkää tästä, joten vaihdetaan asetta. 38 minuuttia mie on jo pelannut, mie näen sen työ ette. Tää on muuten kiva haulikko miekin pientä mieluummin. Joo, toi on ihan huono. Ja tää on erityisen kiva tästä. Mut mieluiten me käytän sit näihin isoihin ryhmiin kuitenkin. Koska tästä loppuu panokset niin nopeasti. Okei, me yritän vieläkin muistaa jonkun esimerkin. No siis mie en tiedä, mutta siis siellä on väli just niinku... Tosi hölmö ihmisiä. Just niin. Joo, nyt mie muistan hyvän esimerkin. Siinä on niinku... tällainen... vitosluokan opettaja, niin se oli, siinä tuli yhden sen niitten niinku vanhempi, yhden sen lapsen vanhemmat tuli sinne puhumaan sen koulumenestyksestä. Terve. Vältän sinua, menen täältä alta. Tästä pystyy menee, eikö se aika kiva? Myös ei jäänyt muuten ansaa tossa. Niin, siihen tuli joku niinku puhu koulumenestyksestä sinne niistä vanhemmista, niin sitten se sanoi se opettaja, niinku että se poika, niin se ei oo tehnyt oikein läksyjä eikä muutenkaan mennyt hyvin, niin, mutta se eniten se puhui niistä läksyistä oikein, niin varsinkin se puhui niistä kotiläksyinä tietenkin, koska läksythän on kotiläksyt. Niin, tää on muuten ihan järkyttävän hyvä. Kiitos. Siinä menikin kyllä sit taas koko haulikko, et ei mitään. Niin se tuli puhumaan, nyt mekin jatkan tuota. Niin se tuli puhumaan siis sen lapsen koulumenestyksestä, niin... Sit se sanoi, että... Niin, että se ei oo tehnyt läksyjä, niin... Se sanoi se äiti, että ne, niinku, että niin... Sit se sanoi se opettaja sille, että... Että tietenkin kotiläksyt pitää tehdä kotoa, niin se äiti kysyi, että no miksi? Niin, mie olin siinä vaiheessa niinku, että... How dumb are you? How dumb are you, dear sir? Oikeesti. Kotiläksyt on tehtävä kotoa, ethän sanokkai silleen. Niinku oikeesti. Kotiläksyt on tehtävä kotoa. Sanooko se sana koti siinä kotiläksyissä jotain? En mie haluttu, mutta mie pyöritän boksiin hetken. Pyöritetään vielä yksi, koska tää on
ihan kauhea ase. Enkä me oikein tykkää tästäkään kyllä. Sit taas tää on kyllä aika kiva. Ansiattui. Buksi häipy muuten. No nyt me joudun käyttää sitä MP5 jälkeen. Ei se mitään. Ja saan aika hyvät aseet siellä. En kadu päätöksiäni. Niin siis... Mä nyt jatkan vielä tätä asiaa. Miksi mä jatkan ja pysäytän kaikkia asioita? Miksi mä aina sanon, että mä jatkan? Ja pysäytän! Toi oli liian lähellä. Terve. Vasautetaas vähän. Okei, tää ei ollutkaan ehkä ihan huonoin valinta. Ah, toi meni yllättävän hyvin. Yllättävän hyvin. Kuinkahan pitkälle me oikein pääsen? Mun ennätys tässä Transit Modessa on 21 vai 22. Niin jos me sen yli pääsen, niin silloin menee aika hyvin. Hetkinen, mehän pääsen ulos täältäkin. Ah, meidän Nero. Mut sit taas, tossa olisi voinut käydä huonosti. Mene bussi, mene, mene, mene. Miksei se mene? Toi oli liian lähellä. Kuolkaa. Kiitos. Ja siitäkin tuli paljon, mitä? 10 000? Ei, mitään 10 000, ehkä 5 000 pistettä. Onks toi viimein zombi? Melkein viimein. Aha, no tietysti ihan mitä vaan, mä olisin mennyt just ostamaan panoksia. Tup! Dankeschön! Ai niin, mä unohin mainitakin tän. Tää on varmaan jo ties mones osa, mitä toi katotte, mut et siis... Ei mitään sinne päin, mä leikkaan nää varmaan siihen 15 minuutin osiksi. Ja mä toistan edelleen, että jos joku ei halu, joku ei tykkää tästä pelistä, ja joku ei halua katsoa tätä, niin se ei meinaa, että teidän on pakko katsoa tätä, vaan sen takia, koska mietin sen. Ui, hitsi. Lisää on muitakin pelejä tulossa. Tämä kanava ei jää sellaiseen Call of Duty-ansaan, niin kuin useat muut ovat jääneet aikaisemmin. Niin kuin useat muut ovat sinua ennen tehneet. Mutta älä päästä meitä. En me muista enempää. Kauheeta. Kauhean nolla, emme muista enempää. Ei se mitään. Ui! Mennään täältä. Mennään täältä oikeasta reunasta. Hoplaa! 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 Näin. Olkaa hyviä. Kiitos. Miten tää jotenkin alkaa toistaa itseään? Ei se oo kyllä mitään väliä mulle, et siis... Jos tää on teistä tylsää, niin... Mä sanon suoraan, että... Älkää kommentoiko, että tää on tosi tylsää, et siis... Mä en halua kattoo dislike. Jos se on tylsää, niin miksi te sit katotte sitä? Kysykää itseltänne. Jos tää on tylsää, niin miksi te katotte sitä? Ihan sama kuin kotiläksyt pitää tehdä kotoa, niin ihanko totta. Ei oo vielä pitänyt ostaa MP5. Se pitää kyllä ostaa heti kun panokset loppuu. Missä ne on oikein? Noni. Oliko se siinä? Ahaa, Dankeschön, Dankeschön. Miksi se on me sanotaan koko ajan Dankeschön, Dankeschön. Sanotaanko, että me kyllä ehkä pistän tän pystyyn rundilla 20. Tai jotain sinne päin. Otetaan MP5, se on kivaa se. Siitä vaan loppuu panokset niin tosi nopeasti. Niin kuin nytkin on mennyt jo yksi lipas melkein. Tietysti me ammuin aika nopeasti, se ei mitään. Silti tämä menee tosi nopeasti panoksiin. Liian nopeasti, että minä voisin sitä käyttää. Ui, ui, ui! Tää alkaa menee vaaralliseksi tää homma. Mehän voin kiertää tästäkin. Ah, olen nerokas tänään. Mun aivot on saanut niinku todellisuuden takas sen matikan kokeen jälkeen.
Miksei tää näytä, että nämä luodit lähtee tästä ollenkaan? Onko tää niin loginen?